Millaista luksimaväriäys on sitten käytännössä? Ensimmäisenä ehkä voisi sanoa, että luksimalla on äärimmäisen vaikea epäonnistua. Kaikki sävyt ovat tehty niin, että niillä se lopputulos on aina kaunis, mikään sävy ei ylikorostu siellä. Ja oikeastaan hyvin useat näistä luksimasävyistä ovat jo valmiiksi murrettuja, tietyllä tavalla kylmän ja lämpöisen sävyn sekoituksia, mikä antaa sille sävymaailmallakin tällaisen omanlaisensa merkityksen ja lopputuloksen. Joitain asioita kannattaa kuitenkin muistaa ja pitää mielessä, kun luksimaa lähtee käyttämään. Yksi on tietenkin tämä vaikutusaika. Eli koska luksima on kehitetty pelkästään näistä sävyä antavista pigmenteistä, niin tämä vaikutusaika määrittää myöskin tietyllä tavalla sen värin lopputulosta ja intensiivisyyttä. Eli jos me sitä normaalia 15 minuutin vaikutusaikaa pidennetään, niin väri pigmentoituu enemmän sinne hiuksiin ja siitä tulee intensiivisempi. Tätä voidaan käyttää myöskin hyväkseen, eli jos lopputuloksesta halutaan vähän voimakkaampi, vähän runsaampi, niin sitä 15 minuutin vaikutusaikaa voidaan pidentää sinne 20 tai 25 minuuttiin saakka. Ja sillä saadaan aikaiseksi tällaisia niin kuin intensiivisempiä lopputuloksia. Ja vastaavasti taas lyhentämällä vaikutusaikaa se lopputulos on hieman kevyempi. Myöskin värin määrä vaikuttaa siihen värin lopputulokseen. Eli tällainen geelimäinen koostumus tekee sen, että mikäli sitä väriä laitetaan hyvin runsaasti ilman emulgoimista sinne hiukseen, se myöskin tekee sen, että se lopputulos on voimakkaampi ja sävyintensiteetti on voimakkaampi. Ja jos se taas emulgoidaan sinne hiuksiin ja kevennetään, niin se näkyy myöskin siinä lopputuloksessa. Tätä voidaan käyttää myöskin hyväksi siellä värjäyksessä, eli jos haluat voimakkaamman ja tehokkaamman lopputuloksen sinne tyveen, voit levittää sen pensselillä ja sitten pituuksien latvaan, mikäli halutaan tämmöinen vähän kevyempi ja rauhallisempi sävy, niin se voidaan taas nokkapullolla emulkoida sinne latvaan, jolloin siitä automaattisesti värimassan määrällä voidaan säädellä sitä värin lopputulosta. Ensi kertaa luksimaa tehdessä myöskin kannattaa huomioida, miltä hius näyttää märkänä. Eli toisin kuin tällaiset normaalit klassiset värit, märkänä luksima pesun jälkeen saattaa näyttää hyvinkin tummalta ja intensiiviseltä. Ja se johtuu siitä jälleen taas värin siitä pigmenttirakenteesta. Ja kuin taikasauvasta lopputulos kirkastuu todella ratkaisevasti siinä vaiheessa, kun se hius kuivataan, eli ei kannata säikähtää siinä vaiheessa, kun ensimmäistä kertaa pesee esimerkiksi vaaleata luksimaa, että se näyttää, että tulikohan tästä liian tumma. Se kirkastuu todella runsaasti siinä vaiheessa, kun se kuivataan. Luksiman sävyjä sekoitellessa ei ole oikeastaan mitään kaavaa, mitä ei saisi tehdä tai mitä saisi tehdä. Eli voit hypätä helposti myöskin vaaleista ja ruskeista keskenään. Eli mikäli haluat esimerkiksi vaaleaan 7-9 tummuusasteella olevaan vaaleaseen vielä kevyesti syvyyttä, voit sekoittaa ihan mainiosti sinne myöskin 6-8 tummuusasteella olevaa ruskeata. Vaaleissa sävyissä taas, mikäli se lähtökohta on jo hyvinkin vaalea ja 8-10 tummuusasteella olevan luksimasävyn lopputulos tuntuu hieman liian syvältä, voit käyttää mainiosti klieriä, eli puolet klieriä lopputulokseen, niin se lopputuloksen tummuusaste menee kevyesti sinne 10 tummuusasteelle. Toinen vaihtoehto on tietenkin käyttää myöskin pastellisävyjä siellä mukana, joka myöskin itsessään laveraa sitä luksiman lopputulosta.